Me olemme liika kauan olleet semmoisia haisevia valittajia ja puhuneet, että Jumala sallii. Jumala salli minulle tämän sairauden. Sallimus ei ole Jumalan uskontoa, hengellistä valkeutta. Sallimus kuuluu hinduismiin ja tuohon islamilaisuuteen. Se ei kuulu Jumalan maailmaan. Eikä sinun maailmaan kuulu mitään sallimuksia. Sinä liikut tahdossa eikä sallimuksessa. Kohtalo uskoon perkeleestä. Se ei kuulu valkeudessa eläville. Ja tämä on pakana uskonto, jota on sekoitettu kristittyjen hengelliseen elämään. Jumala sallii. Jumala sallii sinun hyppiä vaikka kirkon katolta päältä maahan. Hän sallii sinun mennä raiskaamaan naapurisi ja tappaa vaimosi.